Niin, hölökyn kölök. Hölökyn. Tältä jääkaapista voisit vapaasti ottaa täydennystä saunan jälkeen. Tai vaikka ennenkin ja miksei kesken kaiken. Kiitos! Anni, jatko tosta Amandassa. Mutsi on niin sekaisin mummoidasta, että se varas meille koko ravintola. Hei, terska! Hei, ja onneksi olkoon rouvalle. Iso elämys, kun lapsi syntyy. Saat vielä kokea monta mukavaa hetkeä mun kanssa. No, mutta niitä ootellessani niin otappas tosta olu. Kiitos. On täällä joku muukin tullut isäksi. Ai niin. No, se on ollut mun isä. Mitä? Kun se lapsi on Sindin. Anteeksi, rouva. Mä en aina pysyä mukana laskussa noiden Ossin naisten kanssa. Kiitos vaan samoin. Milloin sulla on pirkkoa ja milloin... Pojat, eiköhän oteta nyt malja kaikille isille. Sitä vartenhan täällä ollaan. No niin, hips. Verta. No, mikä viivyttää? Oi, juoma. On väkevää. Mm. Otin polttos tähän. Paska. Eikä oo. On. Ihanat juhlat. No mikä se sinun vauhtias jarrutteli? Perhe, mikäs muu? No niin, sit on tullut oikeeseen paikkaan, nimittäin täällä juhlitaan just sitä. Mutta ilman sitä. Onnea vaan molemmille isille. Isyys se on paska. Homma. Meikäläinenkin pääsee toimittamaan sitä virkaa nyt, kun Seppo tuli kuvioihin. Sama juttu Visvo kanssa. On muuten hieno juttu. No toivottavasti vaan ei liian mukavasti. Mitä sä tarkoitat? Ei mitään. Ei, Lasse, ei. Vieläkös täällä Severillä on se... kuollut. Ystävä. No eiköhän se kaveri ole historia. Mä hommasin sille ihan oikein ystävän. Se on hienoa se. Sillä tää Leena ei kuulunut meikäläisen suosikkeihin. Samat sanat. Ei, mutta sanotaan mitä sanotaan, niin kyllä se on, ei ihmisellä ole koskaan liikaa sokeria. No kyllä tää kaveri oli ihan varmasti liikaa. Keskityssä vaan siihen oma kasvattisi asioihin. Mitä sä voit tehdä näin omalle äitillesi? Petturi! Samoin senkin valekuulu. Hei! Rauhoitu taas nyt! Siinä se taas se meidän talomies puuttuu toisten asioihin. Jumaliste! Älä sinä Lasse, me ollaan suppoa. Suppoa ei tahdo kenellekään mitään muuta kuin pelkkää. Turhaa saa laitella, sinä esität mitään pyhimystä. Video täällä ensimmäisenä nyrkitystyssä. Haluut sä turpaas? Ei just tota noin. No, tulla vaan. Kuule tollasen kärpäsen mä liskaan yhdellä iskulla. Isvo, lopeta! Älä nyt! Perkele! Puutu poikien asioiden, antaa niiden hoitaa välissä. Homot. Menekö se nyt jakeluun? Pysy terosta mun pojasta! Pelkät sä pitää mua enemmän isänä kuin sua? Nyrkki silmää vaan, ei tollaset muuten. Hei, sanoppa Sismo. Mitä? Kummasta sä tykkäät enemmän? Pirkasta vai Liisasta? Pirkasta! Sinä helvetin jätkä! Ensin meet Jennin kanssa naimisiin ja sitten vielä rupeet Sindille... Orja. Miks mä ylipäätään tänne tulinkaan? Jono, se on sunkin korkea aika. Pitää huolta omista asioista. Äläkä heilu! Minä olen tässä perheessä vanhin ja minä määrään täällä. No sä väitit, että Severi unohtaa Eeroksen näkeisen valokuvan, mutta se rupee tekemään karhupaistia pehmonaalista Eeron luvaa. Turha sano mua siitä Severin ongelmista. Kyllä ne käytöshäiriöt on susta tullut. Vieläks sä oot meille vihanen sitä sokerista? En. Vaikka oon mä edelleen pettynyt teihin molempiin.
sillä tavalla riehuitte? Aikuiset miehet. Yhdet vaan otettiin.